saliin teräsmiehenä ja tässä on meidän toinen. Nyt nautiskellaan. Nyt ollaan Euroopan mestaruuskilpailuissa. Urheilu on kivaa, se on oikein kivaa. Ryminä käy, se kuuluu lajiin, mutta siinä pikkusen vauhdit kuolivat ja ei kuitenkaan aivan ennätyslukemaa, mutta hyvä suoritus. Hellström ja oho, toinen hyppy hänellä ja naurattaa Hellströmiä itseään ja naurattaa myös valmentajaa tämä sovitus. 16.02 ensimmäisellään. Voisin noinkin tehdä, ei siinä sääntöjen puolesta mitään väärää. Jos Salminen sanoi, että hänellä oli karsinassa yksi pellehyppy, niin... Mikäs tää sitten? Tässä laitettiin kyllä paremmaksi. Siinä kun nähdään, että ei oikein lähde, niin vedetään sitten överiksiä kunnolla. On nämä mielenkiintoiset kisat. Yksi vetää jo aidoissa pesäpallosyöksyllä maaliin teräsmiehenä ja tässä on meidän toinen. Nyt nautiskellaan. Nyt ollaan Euroopan mestaruuskilpailuissa. Urheilu on kivaa. Se on oikein kivaa. Oi, oi. Ja sitten nopeasti vaan vakaluoloon tänne analyysi, mistä kaikki johtuu ja kohta seuraava yritys. Juuri näin.